viimasuojat auki. Tämä on aika kylmä. Se on Mersu oikein niinku talviautojen ykönen. Lämpöä riittää. Aha. Meillä on heti tiedossa pientä palaa peliä. Se on tiettäkö talvi parhaimmillaan tammikuun puoliväliin lähestyy. Nappasin äsken rinterin tuolta sisältä. Ja kuten näette, on aika puhtana. Vesasi sen tuossa, kun oli, kävi plussakelinä. Nyt täällä on jo parikymmentä melkein pakkasta. Mutta koska talvi on parhaimmillaan, niin sehän tarkoittaa kelekkakauppaa. Olisi vähän semmoista vanhempaa kelekkaa luvassa. Ja siitä lähdetään kohti Siilinjärveä. Tänään on lauantai ja työpäivän jälkeen sitten Shellille ollaan sovittu tapaaminen. On hieno. No niin, nyt me kuulkaas lähetä kelekkakaupoille. Kohtapa huomaatte, kun siellä on vanahus kyyvissä. Pienen pöperökelis on tänne tekasu. Hyvä vaan. Lunta tulee. Mutta tästä mulla ei olekaan pitkä maska sinne meidän sovitulle vaihtopaikalle. Näyttäisi siltä, että kohde on löydetty. Ja niin päästiin hallin pihalle. Sieltä kulkaas löytyy uusi menopeli. Kiitoksia Nurmekseen kaupoista. Sujui kyllä erittäin näppärästi ja nopeaa. Mutta sitten asiaan. Katsellaanpa mikä sieltä oikein löytyy. Joku sininen komistus. Olis melkein lastaaminen pitänyt saada videolle, kun oli vähän jännitysmomenttia. Vähän vinoittain oli, mutta saatiin me se kyytti. Sitten nykästään kelekka pihalle. Pakkia ei valitettavasti ole. Mä olin haastavampi tappas. Se on jumis. Siinä se on. Ja tässä näette kuvan kauniin Lynx 250 GL, eli kaksi pökä. Uusimallia 86. Ja värinä harvinainen sininen. No se on itse maalattu. Nämähän on yleensä punaisia. Mutta mikä tässä nyt on niinkö se homman nimi? Löytyy täältä näin. Oikeastaan ostovaltti tai myyntivaltti, miten sen haluaa ajatella. Uudenkarhia matto. Sitten nykästään laite käyteen taas sisälle ja tutkitaan vähän valosammalle. Ja on kulkas pakkasläpäät. Näin kovilla pakkasilla lyödään läpäät kiinni. On suksimuovia. Jopa penkkikin on hieno sininen. Siellä on bränikkä matto. Ja se on tämän kelekan se juttu. Hoksasin, että mullahan tässä Suzuki S:ssä mittarivaijeri. Se voi olla jopa saman kokoinen. Niin. Otetaan tämä irti ja laitellaanpa Lynxin testata. Toimiko meillä se on mittari tossa? Hyvää huomenta. Viikko hypätty eteenpäin ja nyt video sai odottamattoman käänteen. Tätä en itsekään edes. Tätä en ollut edes suunnitellut tähän, että lähdetään taas rinterillä reissuun ja se olisi kelekkakauppaa tiedossa. Kohta siitä lisää. Ja tosiaan, sainpa eilettäin muuten ratkaistua pitkäaikaisen pulman tässä rinterissä. Nimittäin täällähän on tämmönen, elikkä Defan akkulaturi. Sitten lohkolämmitin, mikä tulikin korjattua. No niin, piti se alkaa värkkäämään. Nappasin sieltä pois tämän näin. Roikan kun on laittanut kiinni, niin eipä täällä ole tapahtunut yhtään mitään. Eilen sitten tuon laturin purin. Kahtelin johot, ne oli aika hapettuneet. No ei sieltä niin oikeastaan mitään tapahtunut. Sitten lähdin seuraamaan yhtä johtoa ja se meni tuonne sisälle. Se meni tänne näin. Ja täällä
Tuosta kun laittaa päälle, niin nyt alkoi toimimaan. Elikkä enpä ollut tiennyt, että voi olla tommonen katkaisija tuolle laturille, joka ohjaa noita. Tosi hyvä tää uudessa kamerassa oleva lisävalo. Olisi aika pimiä, jos ei olisi tota valoa. Siinä on vielä eri kirkkauksia. Ja joku vilkkuominaisuus. Tuota lohko lämmitti meiltäkin alkoi oikein kohina kuulumaan, eli kyllä lämpiä. Ja sitten samalla myös akku latautuu. Tälläkin hetkellä täällä on se reilu parikymmentä pakkasta, että kyllä ihan talavisia keliä on. Niin tämähän rintterihän nyt paljastui oikein niin kuin talaviautojen ykköseksi. On kaikki mahdolliset lämppärit ja sitten laitetaan vielä kohta tuo eperi hörisemmän, niin on hyvä. No niin, kerkesin jo vähän valoakin tulla tänne. Nyt on vähän eperikin hörissynä 20 minuuttia. Täällä jopa on aika kohtuu lämmin. Minus 21,5 näyttäisi. Hetihän se on käynnissä. Nytpä tiedät, että tällä ohjataan noita defa-laitteita päälle pois. Minä olisin luullut, että joku lisävalo katkaisi, mutta selvisän tuokin. Siitä lähdetään ja minne me ollaan oikein menossa, niin toisena päivänä tuli viestiä ja tarjottiin moottorikelekkaa. Semmoista vähän vanhempaa skiidoota, pientä projektia. Niin. Sovittiin kaupat tuohon rautalammille puoleen väliin. Alta tunnin matkaa tästä siihen. 27 näyttää nytten pakkasta. Ihan talavinen keli. Ja rintteri se vaan puskee lämmintä. Komia kelihän tässä saa ajella menemään. Toivottavasti tuo pakkanen pikkusen lauttu. Ja niin saavuttiin rautalammille. Tämäkin alkaa olla mulle jo tuttu paikka, kun täällä on useammat kaupat tullut heitettyä. Komia pakkaskeli, 27 näyttäisi edelleenkin. Katsotaan, toimiko meillä perälauta nosti. Se on Mersu oikein niinku talaviautojen ykönen. Lämpöä riittää ja komiasti toimii. Katsotaanpa tämä perälauta nosti. Siinä edellisessä Mersussa tämmöisellä kovilla pakkasilla, niin nämä napit meni niin jäähän, että ei kertakaikkiaan oikein toiminut. No hyvin toimii onneksi. Saajan kelekka kyytti. Ja niin kääntyi nokka kohti Kuopiota. Kahtokaapa, kylläpä on hieno keli. Aivan mahtavaa, mutta kahtokaapa taakse. Mikä se siellä? Vanha kunnon reviskiido. Ai jättä. Katsotaanpa kohta tarkemmin, kun saadaan se tuolta autosta pihalle. Kotiin ja päästy ja hieno luku jäi mittari. Pitää se vähän vilkasta tonne taaksikin. Ai että! Skido Revi. 06 SDI. Otetaanpa kohta se tuolla hallilla pihalle. Tämä Mersu Sprinteri. Laitetaan valot. No, täytyy kyllä kehua Mersu Sprinteriä. Huipputalaviauto. Siellä suojakivellä pysyn. Kahtakaapa. Nyt aletaan olla aika hilikulla. Kohta vaihtuu. Uusi aikakausi. Sieltä rintteriin 300 000. No niin, kuten näette, niin täällähän tämä Skido Revi 06. Ja meillä on heti tiedossa pientä palaa peliä. Etukuomo siinä on pikkusen ottanut osumaa. Harmillisesti peräkärryn kuomo oli tullut tähän päälle, niin oli mennyt eilettä rikki. Mutta
se ei ole isoin ongelma tässä keleksessä. Tässä on se isompi ongelma. Katsotaan sitä kohta lisää, mutta otetaan kelekka heti niin aluksi pihalle. Ajamallahan se ei tule, niin joudutaan käyttämään käsivoimia. Siinä. Miks mä näin tän kauas, että kun se ei tosissaan ole käynti, niin me joudutaan nykäisemmäs tuonne. Ja näin saatiin skiidoo autosta pihalle ja otettiin myös lynksikin tuolta tallista pihalle. Kohta lähdetään tällä vähän retkelle. Tosiaan tämä peli tuli pikkusen niin itsellekin yllätyksen, että tämä on nytten tässä näin. Kiitoksia Äänekoskelle kaupoista. Homma sujuu oikeinkin mallikkaasti. Eli kuten sanoin, niin skiidoo MX-600 HSDI, eli ruiskukoneella varustettu peli. Vuosimallia 2006. Ja en nyt itse vielä hirveänä tutustunut kamppeeseen, mutta sen verran, että täällähän on laadittu paremmat sukset, Powder Broad, telamatto, 44, olisiko 44 tai 38, no katsotaan se kohta. Sitten täällä on vahvikkeita löyty, eli Letekin vahvikkeet on täällä, läpivetävät vetopyörät. Täälläkin on vahviketta, ne on ihan hyviä osia tämmöisessä. Ja sitten mikä tässä oli se ongelma? No, etukuomu vähän säpäleinä, se ei ole iso ongelma, mutta kuten näette äsken näitä niitä osia, niin siinä oli magneetto ja staattori. Näissä on tyyppivikaa homma, että sitä magneetosta lähtee nuo magneetit irti. Ja sittenhän tämä ei enää toimi. Ja tässä on käynyt justiinsa niin. Tämä kelekka oli jäänyt sen takia sitten seisomaan pidemmäksi aikaa. Mutta joo, täällä tulee kylmä, niin me lähdetään nytten kaksi pökällä vähän käymään retkellä. Toki pitäähän meillä tämä saada nyt tonne sisälle ja siinä tulee muuten lämmin. Tämmöisen 06 reviin saa tarjota etukonepeltiä ja sitten magneettoa, eli tätä vauhtipyörää. Ja staattoria. Ne on sökönä tässä. Jos löytyy, laitan viestiä. Maksan reilun hinnan. No niin, skiidu saati sinne. Ja täällä meidän aloittaa tämä meidän videon ensimmäinen hankinta, eli lynksin kaksi pokea. Voi mahota, meillähän pitää nostaa viimasuojat auki, kun täällä on aika kylmä. Täällähän meillä on vähän lämmintä juotavaa, kameravermeitä. Kelekka on rekisterissä, tietenkin vakuutuksissa. Ei muuta kuin reitille painattamaan. Tästäpä tämä lähtee käyntiin. Tanki saa ainetta. Kelekka on valmiina retkelle ja keli, mitä upein. Ja siitä lähdetään. Oho. Onpa tullut lunta. Onpa tullut tosissaan lunta. Ja katohan, reitikki on vielä mukavan pehemmin. Just optimikeli tälle kaksipökälle. Siihen vaan kyyti. Siitä me lähdetään. Vanahalla lynksillä retkelle. Tämähän kulukee. Jarrut toimii. Mitä ihmettä. Meillä on heti haaste edessä. Täällä on jouduttu vähän. No onneksi tosta meni kumminkin. Ihan hyvä reitti. Ja kahtokaa tätä keliä. Kyllä kelepaa. Parikymmentä pakkasta. Aurinko mollottaa sieltä. Kaksi puokilla täällä Kuopion reittejä. Niin joo, mittari ei vielä saatu toimimaan. Se oli väärä se
Mittari vaijeri. Annetaanpa vähän kaasua. Kyllä. Kulkee iloisesti. Sitten pikku rinne. Jousituskin. Oho. Kiipeä hyvin! Mä oonko saippuapala täällä oli tästä koko ajan. Avataan toinen viimasuoja. Tämähän on melkoinen hirmu. Tämä paljastuu oikein niinkö hirmuksi. Nyt päästään tähän pysäkille vähän kanttailemaan. Onpa lunta! No niin, tultiin järvelle ja tuossapa se on se laavu, mihin me mennään. Juomaan kaakaota. Siitä käsijarru päälle. Tuolta sammuu. Kyllä on. Huippukeleikka. On mustikkapiirakat ja on kaikki. No saatiin kaakaat juotua. Meinaa olla vähän kylmä. No niin, käsijarru pois. Ryyppy. Hörätetään 2 pökää tulille. Niin, demosrojaan pikkusen niinkö 2 pökään niin umpise ominaisuuksia. Oho! Ja siinä nyt ollaan tämän näköisessä tilanteessa. Sieltä vaan. Aivan käsittämätön menemään kyllä tuolla hangessa. Se on sen verran kevyt ja laiska. Se ei jaksa sutia. Ja hirveän kokoinen hari. Se vaan menee. Ollaan selvitty joku tallin läheisyyteen, niin katsotaanpa päästäänkö me tähän viimeinen mäki. Jos jollakin, niin tällä me kyllä päästä. Ei mitään, heikka. Kyllä, siinä on niinkö... Siinä on keleikka parhaimmilla. Käytipä hörskyttelemässä 2-puokilla vähän pikku retki tuossa. Kyllä toimi aivan huipusti. Ei mitään probleemaa ja 2 päällä jakso mennä hienosti ja niinkö näitte, niin ei tällä niinkö helposti jumminkaan jää. Tällä ei oikeastaan tarvitse tehdä mitään. No, mittari vaijerin mä koitan siihen hommata, jos jostakin löytyis. Myyntiinhän se mulla lähti, että nettimatosta voi käydä kahtomassa. Mä otan linkin kuvauksiin. Tää ei muuta kuin kahtelemaan, jos tämmöstä 2 pökää tarvii. Viimeisen päälle pilikkikeleikka. Alkuvideosta käytiin tämän hakemassa, sitten käytiin skidonkin hakemassa ja sitten käytiin pikkusen vielä retkelläkin. Eiköhän siinä ala tälle videolle olemaan ihan tarpeeksi kaikkea. Jatkossa vähän skidoa remppaa luvassa. Ei muuta kuin palataanpa sitten asiaan. Moro!